Tervetuloa takaisin. Kiitos aamupäivän puheenvuoronpitäjille. Me saamme tietoa siitä, missä me olemme oikeuksiemme ja ylisukupolvisuuksiemme kanssa. Me lähdemme ratkaisemaan ongelmia. Sote-uudistushan on sekä valtakunnallinen hanke tietysti lainsäädännön kautta. Lainsäädäntö on yhteistä kaikille, mutta se on myös alueellinen hanke. Meillä on lukuisia hyvinvointialueita jatkossa, joissa sitten kehitetään ja rakennetaan palvelut hyviksi. Parhaimmillaan alueiden osaamista ja viisautta voidaan koota ja jakaa ja kehittää yhdessä eteenpäin. Pahimmillaan meillä on edessä erilaisten palveluvalikoiden sillisalaatti, joka on lainsäädännön puitteissa kuitenkin erilainen eri puolilla Suomea. Näemmekö tässä enemmän uhkia, näemmekö tässä enemmän mahdollisuuksia, miten näin massiivinen kehittämishanke usealla alueella voidaan toteuttaa? Tästä tai jostain tämän kaltaisesta meille puhuvat kehittämispäällikkö Heidi Muurinen ja kehittämispäällikkö Niina Peränen Terveyden hyvinvoinnin laitokselta. Tervetuloa, olkaa hyvä. Kiitoksia oikein paljon. Jaan tätä meidän esitystä tässä ja noin kun saa sen vielä näkyviin. Nyt pitäisi näkyä. Mä olen tosiaan Niina Peränen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta, jossa työskentelen kehittämispäällikkönä meidän palvelujärjestelmäosastolla Reformit-yksikössä. Ja siellä tosiaan koordinoimme tällä hetkellä tätä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelmaa. Ja mun kanssani tänään esittämässä on Heidi Muurinen, joka esittäytyy tuossa oman osionsa alkaessa. Tämä meidän esitys jakautuu nyt sillä tavalla, että esittelen ensin lyhyesti tätä meidän kehittämisohjelmaa ja sitten Heidi jatkaa sen jälkeen nostaen esiin näitä alueellisia esimerkkejä siitä kehittämistyöstä, mitä tällä hetkellä valtakunnallisesti osana tätä ohjelmaa tehdään. Eli tulevaisuuden sote-keskusohjelma on tosiaan osa tätä meidän laajaa sote-uudistusta, jota tällä hallitus viedään eteenpäin. Ja sote-uudistuksessahan kehitetään sekä tosiaan lainsäädäntöä ja meidän palvelurakenteita, mutta sitten merkittävä osa kehittämistyötä tapahtuu tosiaan tällaisella valtion avustushankkeilla osana tätä tulevaisuuden sote-keskusohjelmassa. Ja ohjelmassa kehitetään nimenomaan nykyistä palvelutuotantoa ja palveluita tämän lainsäädännön pohjalla, joka meillä tällä hetkellä on voimassa. Toki katsoen sitten jo sinne eteenpäin ja siihen lainvalmisteluun, jota tässä rinnalla jatkuvasti tehdään. Painopisteissä korostuu samalla tavalla kuin tulevaisuuden sote-keskusohjelman pisteessä korostuu palveluiden laadun ja vaikuttavuuden parantaminen, palveluiden yhdenvertaisuus ja se, että me saataisiin näitä meidän sote-palveluita kehitettyä yhä jouhevammiksi, syvemmiksi ja sellaisiksi, että ne toimisivat paremmin yhteen eri ihmisten tarpeiden näkökulmasta. Halutaan myös siirtää sitä meidän palveluiden ja palvelujärjestelmän painotusta sieltä raskaista palveluista ja korjaavista palveluista yhä enemmän ennaltaehkäisevään ja ennakoivaan työhön. Ja ajatuksena on tässä meillä se, että saataisiin se kustannusten nousu sitten myös hallintaan. Että kustannusten nousu ei tällä hallituskaudella ja tässä sote-uudistuksessa ole yksi niistä viidestä päätavoitteesta, vaan ajatus on ikään kuin, että kun meillä on palveluissa parempi laatu, ne toimivat yhteen ja saadaan sitä painotusta siinä ennaltaehkäisevien palveluihin, niin kun nämä neljä tavoitetta toteutuvat, niin sitten sitä kautta me pystytään myös sitä kustannusten nousua hillitsemään. Sitten sote-uudistuksessa ja tässä tulevaisuuden sote-keskusohjelmassa on oikeastaan nostettu kaksi sellaista isoa teemaa, joista toinen me puhutaan ihmislähtöisistä palveluista, eli siitä, että lähdetään kehittämään niitä nykyisiä palveluita ja palveluprosesseja ihmisten erilaisista tarpeista lähtien. Ja tavoitteena on se, että päästäisiin niin kuin yhdellä yhteydenotolla mahdollisimman helposti palveluiden piiriin. Tähän kytkeytyy aika laajasti esimerkiksi palveluiden saatavuus,
palveluiden saavutettavuus ja sellainen tietynlainen palveluiden monikanavaisuus. Eli pystyttäisiin tarjoamaan niitä palveluita eri tavoin, eri keinoin ja sillä tavalla erilaisiin elämäntilanteisiin ja erilaisiin tarpeisiin sopivasti. Halutaan myös korostaa osallisuutta, eli tässä tulevaisuuden sote-keskusohjelmassa hyvin vahvasti pyritään ylläpitämään sitä sekä asiakasosallisuutta sekä myös kaikkien sidosryhmien ja toimijoiden osallistumista siihen jo kehittämistyöhön, mitä nyt jo tehdään, jotta pystyttäisiin niitä parempia palveluita saamaan aikaiseksi. Tässä seuraavalla kalvolla näette oikeastaan tämän vision siitä, että mitä se tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskus on. Tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskushan ei varsinaisesti ole yksi rakennus, vaan kun me puhutaan niistä sosiaali- ja terveyskeskuksista, niin se on ehkä enemmän sellainen konsepti tai palveluiden kokonaisuus, jota voidaan toteuttaa siellä alueellisessa kehittämistyössä hyvinkin eri tavalla, verkostomaisesti, erinäköisillä ratkaisuilla. Eli sosiaali- ja terveyskeskus ei ole niin kuin yksittäinen talo tai rakennus jossakin, vaan enemmän ehkä semmoinen niin kuin idea siitä jostakin paikasta ja väylästä, jota kautta ihmiset saa niitä sosiaalia terveyspalveluita sujuvasti ja tarpeen mukaan. Ja tähän kuvaan on tosiaan nostettu näitä tiettyjä perusperiaatteita ja tavoitteita, joita meillä ihan konkreettisesti tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelmassa on. Siellä on esimerkiksi tämä hoitotakuu, jolla tarkoitetaan sitä, että pääsisi sinne sosiaali- ja terveyskeskuksen palveluihin ammattilaisen piiriin mahdollisimman lyhyessä ajassa ja julkisuudessa on ehkä jossain kohti korostunut aika paljon se lääkärille tai terveydenhuollon ammattilaiselle pääsy, mutta ajatus on tosiaan siinä, että myös sitten esimerkiksi sosiaalipalveluiden piiriin niin pystyttäisiin nopeammin ja sujuvammin pääsemään. Kehitetään tosiaan palveluiden monikanavaisuutta, eli esimerkiksi digitaalisuus, erinäköiset tämmöiset mobiilit palvelut ja vastaanottoaikojen ja palveluaikojen laajentaminen. Laajentaminen eri tavoin on niin kuin yksi keino ja tavoite tässä ohjelmassa. Myös tämmöinen moniammatillinen yhteistyö ja verkostomainen yhteistyö on yksi tavoite. Ja samoin se, että niitä palveluita pystyisi myös saamaan sinne kotiin. Me olemme täällä THL:ssä, kun tosiaan koordinoidaan ja tuetaan näitä alueellisia kehittämishankkeita, niin pyritty vähän pohdiskelemaan sitä, että miten me itse nähdään, että minkälainen olisi se tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskus, joka olisi tämän ohjelman tavoitteiden mukainen. Ja ollaan ajateltu sitä niin, että semmoinen ohjelman tavoitteiden mukainen tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskus tukee meitä ihmisiä ihan kaikissa elämänvaiheissa ja elämäntilanteissa. Sinne olisi helppo olla yhteydessä. Eli löytyisi erinäköisiä kanavia ja matalan kynnyksen palveluita, joihin on niin kuin helppo päästä ja olla yhteydessä sellaisessa tilanteessa, kun palveluita tarvitsee. Sosiaali- ja terveydenhuollon palveluketjujen tulisi olla sujuvia, eli integraatio noin lähtökohtaisesti on sellainen läpileikkaava asia, joka tässä kehittämistyössä yritetään pitää mukana. Nähdään myös, että se sosiaali- ja terveyskeskusten ja palveluiden niin kuin ammattilaisten työhyvinvointi ja ne työolosuhteiden kehittäminen niin on semmoinen tärkeä asia. Eli pyritään niin kuin myös kehittämään sitä, että miten ammattilaiset voisivat työssänsä paremmin, miten sitä osaamista voisi kehittää ja tämän tyyppisiä asioita on haluttu nostaa kehittämistyössä mukaan. Ja sitten toki tämä verkostomainen ote ja yhteistyö eri sidosryhmien kanssa, esimerkiksi järjestöjen kanssa, sosiaalihuollon osaamiskeskusten kanssa on itse asiassa sellainen asia, mitä ihan ohjelman tasolla on edellytetty hankkeelta. Ja nämä onkin paljon sellaisia asioita, mitä siellä alueellisissa kehittämishankkeissa tehdään, kun alueet ovat tosiaan itse tämän ohjelman
tavoitteiden puitteissa saanut lähteä määrittelemään sitä, että mitkä ne on ne konkreettiset toimenpiteet, mitä alueella sen kehittymistyön eteen halutaan tehdä. Eli ei sillä tavalla, emme ohjaa sitä täältä ylhäältä päin, vaan alueet itse omiin tarpeisiinsa ja siihen alueen tuntemukseen pohjautuen ovat valinneet sitten niitä keskeisiä kehittämistoimenpiteitä. Näitä valtionavustushankkeita, joita tähän tulevaisuuden sote-keskusohjelmaan kuuluu, on yhteensä 23 kappaletta, eli niitä on noin karkeasti maakunnittain, plus sitten meillä on täällä Etelä-Suomessa, niin on Helsinki ja Uudenmaan asun alueet, eli niitä on siellä sitten useampi. Ja keskeinen ajatus on tosiaan se, että alueella on tehty hyvin pitkään erinomaista kehittämistyötä ja näitä erilaisia hyviä käytäntöjä ja toimintamalleja, joita niin kuin on jo, niin on tarkoitus jatkojalostaa, levittää ja saada laajemmin käyttöön. Eli ei lähdetä keksimään sitä pyörää tässä ohjelmassa uudestaan, vaan katsotaan, että voitaisiko hyödyntää jo kehitettyä. Ja STM on ohjelman niin sanotusti omistaja, eli johtaa ja valvoo tätä kokonaisuutta ja vastaa siitä strategisesta ohjauksesta. Ja meillä THL:ssä meidän rooli on tukea näitä valtionavustushankkeiden työskentelyä ja sitten koordinoida ja viedä eteenpäin sitä kehittämistyötä siellä ihan hanketoimijoiden rinnalla. Ja me tarjotaan hankkeelle tukea ihan tämän koko ohjelmakauden ajan, joka tässä tulevaisuuden sote-keskusohjelmassa tarkoittaa siis vuoden 2022 loppuun saakka. Meillä työskentelee 5 aluekoordinaattoria ja 2 tämmöistä ICT-kehittämispäällikköä siellä alueellisesti. Heidän toimintakenttä on aina ERVA-alueen mukaisten maakuntien rajojen mukaisesti menee, ja ICT-kehittämispäälliköt sitten puolestaan ovat jakaneet Suomen noin puolivälistä suurin piirtein kahtia ja sitten työskentelevät niillä omilla alueillaan. Me pyritään tarjoamaan tukea siihen kehittämistyön sisältöihin, mutta sitten meillä on myös tosi vahvasti mukana tiedonhallinta. Eli kun tässä ohjelmassa tehdään paljon sellaista kehittämistyötä, joka kohdistuu nimenomaan niin kuin digitaalisuuteen, digitaalisten välineiden hyödyntämiseen, niin halutaan myös varmistua siitä, että se toiminnan kehittäminen ja digitaalisuus kulkevat sitten sujuvasti siinä rinnakkain. Ja tarjoamme erilaisia tukimuotoja, jotka lähtevät tosiaan ihan tämän niin kuin ohjelmankin periaatteiden mukaisesti sieltä alueellisista tarpeista ja niistä alueellisista kehittämiskohteista, joiden eteenpäin viemisessä pyritään sitten auttamaan. Meillä täällä THL:ssä toimii tämmöinen hanketoimisto, jossa meitä työskentelee 13 henkilöä. Nämä aluekoordinaattorit, ICT-kehittämispäälliköt ja sitten muutamia substanssiasiantuntijoita, joista esimerkiksi Heidi edustaa sitten sosiaalihuollon kehittämistä. Sen lisäksi meillä löytyy asiantuntemusta muun muassa lapsi- ja perhepalveluiden kehittämiseen ja nyt sitten tulossa on muun muassa asiakas- ja palveluohjaukseen ihan erillistä tukea ja lisäresurssia, koska se on muun muassa sellainen asia, mikä todella monella alueella on tällä hetkellä kehittymisen kohteena. Sen lisäksi THL:n tehtävänä on arvioida tätä ohjelman eteenpäin viemistä, eli ohjelmalla kun on nämä 5 tavoitetta, jotka ovat aika vastaavia kuin sote-uudistuksen tavoitteet, niin 2 kertaa vuodessa sitten tehdään yhdessä alueiden kanssa tämmöistä arviointia, jossa katsotaan, että millä tavalla se alueellinen kehittämistyö etenee kohti näitä tavoitteita, ja yhdessä toki myös mietitään sitä, että jos se esimerkiksi jossain vaiheessa ei etene, niin miten sitä voisi niin kuin parantaa. Sitten meillä keskeisenä työkaluna on InnoKylä, eli osalla InnoKylä teistä varmasti onkin tuttu, mutta InnoKylä on siis tämmöinen sosiaali- ja terveysalan ja hyvinvointialan kehittäjien sähköinen virtuaaliympäristö, johon kootaan kansallisesti kehittämistyön tuloksia yhteen paikkaan ja kaikki nämä sosiaali- ja terveyskeskusohjelman hankkeet sitten työskentelevät siellä ja kuvaavat myös nämä kehitetyt toimintamallit. Toimintamallit sitten InnoKylään muiden hyödynnettäväksi ja katsottavaksi. Samoin tähän ohjelmaan liittyvää arviointitietoa tullaan kokoamaan
kokoamaan sinne ihan läpi koko ohjelmaa. Tässä näin lyhyesti siitä, että mistä tässä ohjelmassa noin käytännössä on kysymys ja mitkä on sen tavoitteet. Ja nyt päästäisin oikeastaan Muurisen Heidin jatkamaan. Hän kertoo teille vähän sosiaalihuollon kehittämisohjelmasta ja sitten mennään tosiaan niihin alueellisiin esimerkkeihin siitä, että mitä käytännössä siellä alueella tehdään. Heidi, ole hyvä. Kiitos. Olen siis tosiaan kehittämispäällikkönä ja erityisesti vastuullani on tämä sosiaalihuollon kehittämisohjelma ja toki sitten myös muu niin kuin hanketoimistosta tarjottavan tämän hanketuen suunnittelu ja arviointiin liittyviä tehtäviä. Mutta sosiaalihuollon kehittämisohjelma, nythän ollaan siis tekemässä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusta. Eli tavoitteena olisi, että nämä sosiaalihuollon palvelut olisi siellä vahvasti mukana ja sosiaali- ja terveydenhuolto olisi vahvat kumppanit. Sitä varten on tämä sosiaalihuollon kehittämisohjelma. Se toteutetaan tämän tulevaisuuden sote-keskusohjelman osana ja siihen jo myönnetyllä valtion avustuksella. Ja hankealueet on valinneet, niin kuin tässä on ollut mahdollista, niin tiettyjä painopisteitä ja he voi toki niin kuin kehittää sosiaalihuoltoa siellä laajemminkin, mutta me THL:ssä on nostettu erityisesti 3 tällaista teemaa, mihin me tarjotaan hanketukea. Ne on monialainen yhteistyö vaikuttava sosiaalihuolto, sosiaalihuollon menetelmällinen kehittäminen ja rakenteellinen sosiaalityö. Ja tässä ykkösteeman alla meillä on käynnistynyt jo tänä syksynä ensimmäinen pilotti, jossa on mukana 9 hankealuetta ja tarkoituksena olisi testata sosiaalihuollon työikäisten asiakassuunnitelmaa, joka tulee sitten pakollisena kaikille käyttöön ajallaan, mutta että nyt päästään näiden pilottialueiden kanssa kokeilemaan, että miten se toimii käytännössä. Sinne on sisällytetty avaintietosisältö, jolla pystytään sitten saamaan kansallisesti yhtenäistä vaikuttavuustietoa. Ja erityisesti ollaan myös kiinnostuneita siitä, että miten tällaista asiakassuunnitelmaa voi laatia monialaisessa yhteistyössä, että just silloin, kun asiakkaalla on monenlaista tuen tarvetta, niin miten sitä pystytään niin kuin olemassa olevan lainsäädännön pohjalta tekemään, ja miten se voi auttaa jäsentämään sitä yhteistyötä ja tukea asiakasta sitten hänen tilanteessaan. No sitten lisäksi meillä tulee myöhemmin yleisemminkin hanketukea asiakas- ja palveluohjaukseen liittyen, koska se on aika keskeisessä osassa näissä tulevaisuuden sote-keskusten konseptien kehittämisessä ja alueiden hankkeissa, mutta sitten sosiaalihuollon osalta, että miten siinä monialaisessa yhteistyössä huolehditaan sitten siitä, että asiakkaalla on oikeus sosiaalihuollon omatyöntekijään, että tunnistetaan hänen sosiaalihuollon tarpeet ja myös erityisen tuen tarve, ja sitten osataan sen mukaan nimetä hänelle tämmöinen omatyöntekijä. No kakkosteemassa meillä on käynnistymässä nytten meidän toinen pilotti, jonne on hakenut mukaan osallistujia 10 hankealueelta. Ja siinä tarkoituksena on kehittää ja ottaa käyttöön tämmöisiä osallistavia ja toimintakykyä edistäviä sosiaalityön menetelmiä ja toimintamalleja. Tässä hyödynnetään osallistavan sosiaaliturvan kokeilun kehittämistyötä ja sitten niitä niin kuin tarpeita, mitä nämä alueet on tunnistaneet. Mä esittelen noita vähän kohta tuonempana. Ja lisäksi meillä on tarkoitus sitten menetelmätyöpajoja siitä, että miten näitä erityisen tuen tarpeessa olevia asiakkaita voidaan tunnistaa, että millaiset työkäytännöt siinä olisi hyviä. 3. teema on rakenteellinen sosiaalityö, ja se on kyllä kanssa todella tärkeää että heikoimmassa ja haavoittuvassa asemassa olevien ihmisten palveluiden kehittämiseksi ja niiden sosiaalisten ongelmien tunnistamiseksi ja toimenpideehdotusten tekemiseksi. Tässä meillä olisi tarkoituksena vielä täsmentää tätä rakenteellisen sosiaalityön määrittelyä, selvittää myös erilaisia toimintamalleja, mitä alueella on käytössä. Eli että nyt kun tämä on ollut siellä laissa 5-6 vuotta, niin miten sitä tavallaan tällä hetkellä tehdään. Ja sitten sen nykytilan kartoituksen pohjalta, niin pitää näiden hankealueiden kanssa yhdessä työpajoja ja miettiä, että minkälaisia malleja meillä voisi olla tämän rakenteellisen sosiaalityön tekemisen osalta. Sitten otetaan seuraava dia. Otetaan itse asiassa sitä seuraava dia, kun meillä on aika vähän vaihetta, Niina. Siihen alueiden esimerkkiin. Näin. Mitä näillä alueilla sitten kehitetään? Ehkäpä se on nyt hyvä tässä vielä todeta, että nämä valtionavustuspäätökset tuli tuolla kesäkuun lopulla. Nopeimmat ehti tehdä rekrytointeja jo kesällä, mutta monella hankealueella rivejä on nyt vasta järjestelty niin kuin tämän syksyn mittaan, että ollaan vielä aika alullansa.
Niissä hankesuunnitelmissa on nostettu esiin, nyt jos ajatellaan näitä heikommassa asemassa olevia ihmisiä ja miten niin kuin heille tarkoituksenmukaisia palveluita ollaan kehittämässä, niin erilaisia teemoja. Siellä on esimerkiksi palveluketjut ja hoitopolut, elintapavalmennukset, liikuntaneuvonta, etäneuvonta. Sitten on tämmöisiä kokonaisuuksia, mitkä liittyy ammattilaisten mielenterveysosaamiseen ja menetelmien, mielenterveysosaamisen vahvistamiseen ja menetelmien niin kuin käyttöönottoon, eli esimerkiksi, että miten pystytään tämmöisiä lyhytterapiamenetelmiä tarjoamaan sitten jo siellä perustasolla. Ja että olisi myös tämmöisiä matalan kynnyksen päihde- ja mielenterveyspalveluita. Ne voi olla jotain ryhmiä tai sitten tämmöisiä kohtaamispaikkoja tai liikkuvaa työtä. Tärkeää tässä on myös järjestöyhteistyö. Eli kyseessä olisi laaja-alainen sosiaali- ja terveyskeskus ja miten otetaan sitten järjestöt hyvänä kumppaneena mukaan. Ja sitten digitalisaation kehittäminen niin, että tätä saatavuutta voidaan parantaa. Sitten otan muutaman tästä konkreettisemman esimerkin. Vaihdan Niina Dia tästä sosiaalihuollon kehittämisohjelmasta, kun mä ajattelin, että ehkä nämä vähän auttaa hahmottamaan niitä ajatuksia ja suunnitelmia, mitä siellä alueella on. Yksi sellainen keskeinen asia, mitä useammassakin hankesuunnitelmassa on, mutta liittyy tämmöisiin matalan kynnyksen kohtaamispaikkoihin. Ja tässä on mun mielestä kiva esimerkki tuolta Keski-Suomesta. Täällä saattaakin olla Keski-Suomen hankkeen edustajia paikalla, mutta että heillä on ajatuksena nyt lähteä tässä osallistavan sosiaalityön pilotissa kehittää matalan kynnyksen kohtaamispaikkoja, jossa olisi tarjolla mielenterveys- ja päihdetyön osaamista ja tämmöistä moniammatillista palveluohjausta ja yhteisösosiaalityön periaatteen toimivaa asukaslähtöistä palvelutoimintaa. Nämä olisivat sekä perheille että aikuisasiakkaille. Ja siellä tavoitellaan tämmöistä yhteisöllisyyden ja osallisuuden kokemuksen vahvistumista ja sitten toisaalta samalla näiden monialaista palvelua tarvitsevien asiakkaiden tunnistamista ja sujuvaa palveluohjausta. Ja että jalkaannutaan sinne asiakkaiden elinympäristöön. Ja sitten ajatuksena olisi, että tätä kohtaamispaikkojen verkostotyöskentelyä vahvistetaan ja tarjotaan myös sitten koko maakunnalle. Eli tämmöinen aihio on, ja tätä nyt sitten Keski-Suomen hankkeessa lähdetään ensi vuoden mittaan viemään eteenpäin. Näitä tosiaan on muuallakin erilaisia matalan kynnyksen paikkoja, mutta tämä tämmöisenä nostaa. No sitten toinen, mikä liittyy ehkä meidän päivän aiheeseen, niin on asumissosiaalityö ja miten niin kuin ihmisten asumisen sujumista ja myös siihen niin kuin liittyvää taloustaitoja ollaan viemässä eteenpäin. Tässä on kaksi esimerkkiä. Toinen on tuolta Länsi-Uudeltamaalta, sieltä on mukana toinenkin kunta, mutta Espoossa on yhdistetty tähän sosiaalihuollon kehittämisohjelmaan ja sitten erillisen STM-rahoituksella asunnottomuuden tiimoilta tämmöinen asumistalous sosiaalityön hanke. Ja siellä on tarkoitus edistää tätä arjen toimintakykyä, taloudenhallintaa, asumisen taitoja. Eli kehitettäisiin tämmöistä yhteistyötä kolmannen sektorin toimijoiden kanssa matalan kynnyksen kohtaamispaikoissa, esimerkiksi ruoka-aputoiminnasta. Ja sen kehittäminen siten, että sinne viedään hyvinvointipalveluja. Ja myös sitten pääkaupunkiseudun niin kuin ominaisesti niin vieraskielisten kuntalaisten palveluiden kehittäminen olisi tässä mukana. Ja myös sitten digitaaliset palvelut. Ja tuossa onkin luoteltu, että minkälaisessa monialaisessa yhteistyössä tätä jää eteenpäin. No sitten toinen esimerkki tulee tuolta Keski-Pohjanmaalta Soitesta. Ja siellä olisi sitten ajatuksena sosiaaliohjauksen vieminen asumisen tueksi. Eli kehitettäisiin asumisviihtyisyyttä yksilö- ja yhteisötasolla taloyhtiöissä, jossa asiakkailla tai asukkailla on päihde- ja mielenterveysongelmia. Ja sitten etsivän sosiaalityön kautta niin annetaan asiakkaille tai asukkaille mahdollisuus kohdata sosiaaliohjaaja siellä heidän omassa asuinympäristössä ja arjessa. Sitten seuraava dia. Ja tämä on sitten kolmas esimerkki. Tulee Helsingistä. Ja tässä tämä sijoittuu tuonne etsivään lähityöhön, joka siis toimii kaduilla ja ostoskeskuksissa, asukastiloissa ja julkisissa tiloissa. Ja siihen kuuluu neuvonta ja avun tarpeessa olevien henkilöiden ohjaaminen ja tarvittaessa saattaminenkin sitten ihan palveluiden piiriin. Ja tätä tehdään etsivää lähityötä esimerkiksi ulkona asuvien ja palveluiden ulkopuolella olevien parissa. Ja tässä pilotissa ajatuksena olisi, että kehitetään ja vahvistetaan asiakasosallisuutta.
täällä etsivässä lähityössä yhdessä asiakkaiden kanssa. Eli miten yhteiskehittämisen avulla löytyisi sellaisia keinoja tai toimintatapoja, joilla nämä asiakkaat voisivat olla osallisia etsivän lähityön toiminnassa. Ja tämä liittyy myös kivasti sitten siihen meidän sosiaalihuollon kehittämisohjelman kolmanteen teemaan, mikä on se rakenteellinen sosiaalityö, että etsivä lähityö on tätä rakenteellista työtä tehnyt ja tuottanut sosiaalisia raportteja, esimerkiksi viime keväänä kauhean kiinnostavia raportteja tästä COVID-pandemian aikaan ja sen vaikutuksista tähän heidän asiakasryhmäänsä. Niin miten tätä työtä voidaan tehdä yhdessä etsivän lähityön asiakkaiden kanssa? Sitten meillä on vielä viimeinen dia, joka on sitten esimerkki siitä, että minkä tyyppisiä asioita tehdään lasten ja nuorten perustason palveluiden vahvistamiseksi. Ensinnäkin tämä viime hallituskaudella alkanut perhekeskusten kehittäminen jatkuu koko maassa ja tavoitteena on se vakiinnuttaminen ja yhtenäistäminen ja myös integroiminen osaksi tätä sote-keskuskonseptia ja näitä perhekeskusten avoimien kohtaamispaikkojen toimintaa vahvistaa edelleen. Ja sitten semmoinen, että kun muuten hankealueet on voineet valita, että mitkä on niinku heidän tunnistamia tarpeita, mutta että kaikilla alueilla on satsattu siihen, että nuorten tämmöisten psykososiaalisten hoidollisten menetelmien saatavuutta perustason palveluissa vahvistaa, eli siellä koulutetaan ammattilaisia tämmöisiä masennuksen ja ahdistushäiriöiden hoitoon käytettäviin menetelmiin, IPC-hän ja Coolkidseihin. Näitä tuetaan näiden käyttöön. Ja sitten ylipäätänsä tämmöisiä yksittäisiä nostoja, eli esimerkiksi Vantaa Keravalla jatkokehitetään ja laajennetaan nepsyvalmennusta ja yksi varhaistoimintamallia, eli millaista yhteistyötä pystytään tekemään erikoissairaanhoidon kanssa ja jatkaa näitä niin kuin sen konsultaatiota sinne perustasolle. Sitten esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaan Varsinais-Suomi jatkaa myös näiden erityistason palveluiden jalkauttamista perhekeskuksiin lisäksi varhaiskasvatukseen. Ja sitten esimerkiksi Itä-Uudellamaalla niin on ajatuksia, että kuvataan masentuneiden äitien ja lasten ja nuorten masennus- ja ahdistuspalvelupolut, jotta tarpeet tunnistaa riittävän parhaan. Nämä olivat tällaisina poimintoina nyt siitä käynnistyvästä kehittämistyöstä, ja nämä kaikki hankesuunnitelmat löytyy tuolta Innokylästä, eli jos olette kiinnostuneita niistä jokaisesta tai ehkä oman alueen erityisesti, niin voitte käydä siellä tutustumassa, ja tosiaan sinne Innokylään tullaan sitten myös raportoimaan näiden hankkeiden etenemistä. Me ollaan varmaan käytetty meidän aika, ja oliko niin, että Niina, meidän diatkin oli tässä. Tuossa oli vielä meidän yhteystiedot ja kuvat, ja verkkosivuilta löytyy sitten myös tämä paketti. Kiitos omasta puolestani, jos ei Niina sulla ollut enää mitään täydennettävää. Ei, se oli oikeastaan hyvin tyhjentävä tämä lopetus, että tässä vaan oikeastaan näkyy enää nämä meidän yhteystiedot, eli sote-uudistus.fi:stä löytyy tietoa tästä sote-uudistuksesta ja ohjelmasta, ja sitten tosiaan THL-sivuilta myös tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelmasta ja siitä työstä, mitä me THL:ssä tehdään, niin laajemmin, ja Heidi nostikin esiin sen, että se hankkeiden tekemä työ, joka on tietysti tässä se pääasia tässä ohjelmassa, niin löytyy sitten sieltä Innokylästä. Kiitoksia Niina ja Heidi. Niin kuin tiedätte, sote-uudistuksia on ollut muutama tuossa aikaisemminkin ja edellisen sote-uudistuksen aikana Suomen Sydänliiton pääsihteeri Tuija Brax kirjoitti selvityshenkilönä raportin järjestäjän roolista. No totta kai jotain on muuttunut siitä sote-uudistuksen vaiheesta, mutta itse asiassa ei ollenkaan kaikkea. Kysymys siitä, että miten järjestöt ovat jatkossa mukana, on edelleen tietysti ajankohtainen ja tärkeä. Järjestöillä on ollut keskeinen rooli hyvinvoinnin tuottamisessa monille ryhmille, monille haavoittuville hauraille ihmisryhmille, mutta mikä on tilanne tulevaisuudessa, Tuija, tervetuloa kertomaan meille siitä, miltä tilanne tällä hetkellä näyttää. Tuija, ole hyvä. Kiitoksia kovasti. Tämä on hienoa, että pääsen tähän. Mä käytän tätä puheenvuoroa paitsi mainitun raportin kirjoittajana ja monessa sote-asiassa mukana olevana, niin myös siksi, että olen sen STEAn neuvottelukunnan puheenjohtaja, eli mun pitäisi osata ajaa kaikkien sote-järjestöjen asiaa tässä ja hahmottaa tätä koko meidän laajan kentän kirjon puolelta. Mutta vastuu näistä, mitä sanon, on yksinomaan minun, ei kenenkään muun, ja sen takia käytän Sydänliiton kalvopohjia. Mutta kuitenkin, jos mennään ensin siihen, että mistä näkökulmasta
on syytä ainakin yhdestä näkökulmasta miettiä siis sote-uudistusta ja järjestöjä, niin ei voi ohittaa STEAa, joka on kuitenkin keskeinen sote-järjestöjen rahoittaja, joten saanko seuraavan kuvan? Tämä on STEAn uuden strategian tiivistyskuva. Ja tämä strategia on tehty sote-uudistuksen jo ollessa käynnissä ja aika hyvin keskeisten elementtien niin kuin tiedossa ollessa. Eli tämä on STEAn ja sitten myös itse asiassa, kun tämä on hyväksytty myös sosiaali- ja terveysministeriön johtoryhmässä ja meidän neuvottelukuntamme on tätä myös käsitellyt parinkin kertaa. Me ollaan myötävaikutettu, muutettu joitakin kohtia selvemmin kansalaisjärjestö ja kansalaisyhteiskunta näkökulmaa voimakkaammin painottaviksi. Niin tämä uusi strategia on tehty silmällä pitäen jo sitä todellisuutta, että sote-uudistus on täällä aivan kohta ja jo sitä äsken kuullusta esitelmästä teille varmaan kävi hyvin esiin, niin sitä ajetaan jo sisään muun muassa tämän tulevaisuuden sote-keskuksen ja erilaisten muiden hankerahoitusten ja valmiuksien osalta. Ja sieltä jos muutama seikka ikään kuin tämän päivän otsikkoon ja ajamiseen, niin oleellista on varsinkin tunnistaa tuo kiteytetty visio tehtävämme kohta, jossa täytyykin ottaa tässä lukulapun mukaan. STEA vastaa osaltaan siitä, että Veikkauksen tuottoja käytetään tulokselliseen kansalaisjärjestöjen toimintaan. Ja erityisesti haetaan silloin yhdenvertaisuutta, kohtaamisia ja voimavaroja. Näette sitten tuossa niin kuin läpivalassuna sekä arvot että toimintatavat ikään kuin kaikkiin näihin kolmeen maailmaan. Pyritään oikeudenmukaisuuteen, avoimuuteen ja yhteistyöhön. Ja tavoite on, että Suomessa on maailman parasta kansalaisjärjestötoimintaa vahvistamassa kestävää hyvinvointia. Ja kaikki, mitä tästä eteenpäin sanon, niin vaikka me tiedämme, että STEA-rahoituksen rooli järjestöjen rahoituksessa tulee näillä näkymin tämän ensi vuoden niin sanotun armovuoden jälkeen, kun valtioneuvosto on päättänyt vielä kompensoida sekä koronasta että sitten myös Veikkauksen omasta tuloksentekokyvystä johtuvan alennuksen, niin tiedetään, että edessä on selvästi matalammat avustustasot. Näin on ainakin valtioneuvoston jäsenet sanoneet budjettiriihen jälkeen. Ja vaikka siellä on jonkun verran vielä sitä jakamatonta ikään kuin bufferia tätä tulevaa leikkausta vähän pehmentämässä mahdollisesti, ja vaikka uskomme, että neuvottelukunnan esitykset, josta kohta sanon pari sanaa lisää, niin saattavat kanssa osaltaan helpottaa sitä, kuinka paljon nämä rahat tulevat vähenemään, niin kuitenkin ne tulevat vähenemään nykyisestä huippuvuodesta, jota vielä elämme tässä reilun kuukauden, mutta silti siinä uudessakin todellisuudessa tämä strateginen näkemys, että se mihin sote-uudistuksenkin näkökulmasta järjestöiden rahoituksen pohjan pitää olla, niin sen pitää pystyä näyttämään, että se lisää mieluiten kaikkia, mutta ainakin joitakin näitä elementtejä. Lisää yhdenvertaisuutta tai vähentää eriarvoisuutta, riippuu vähän sanotuksesta. Voimavaroilla haetaan sitä, että me tiedämme, että maailmahan olisi aika hyvässä järjestyksessä, jos pelkkä tiedon jakaminen tai vaan niin kuin tietyn perustoimeentulonormin täyttäminen ja sen rahan jakaminen auttaisi ongelmien poistamiseen niin terveydessä kuin sosiaalikysymyksissäkin, niin maailmahan olisi jo aika hyvin tämmöisellä niin kuin ikään kuin sosiaali-insinöörin juridiikalla hoidettu. Mutta kun se ei hoidu ilman, että me onnistumme myös lisäämään ihmisten voimavaroja, heidän silmien tasolla heidän kanssaan, heidän voimia käyttäen, eikä niin, että ylhäältä alaspäin kaadetaan neuvoja, ohjeita ja kerrotaan, miten sinun kuuluu elää. Ja sitä varten järjestöillä on sote-uudistuksessa jatkossa aivan keskeinen rooli. Tätä voimavaroja voidaan hyvässä palvelurakenteessa hoitaa myös palveluiden sisällä ja fiksusti niitä siihen kehitetään myös tässä tulevaisuuden sote-keskushankkeessa, mutta kyllä järjestöillä on ihan ylivoimaisesti parempaa osaamista tässä voimavaraosuudessa. Ja sille hyvin läheistä on se, että me tiedetään monista kansalaisyhteiskunta, turvallisuus,
tutkimuksista ja terveystutkimuksista, että mitä enemmän kohtaamisia yhteiskunnassa on, mitä vahvempi kansalaisyhteiskunta on, sitä vähemmän siellä on rikollisuutta, sitä paremmin siellä edistetään hyvinvointia ja terveyttä. Joten pitäkää tämä kuvio mielessänne kaikessa, mitä seuraavaksi sanon. Ja siltä varalta, kun olen joissakin näissä luennoissa huomannut, että tämä STEAn uusittu strategia on vähän niin kuin kaikessa kiireessä ja tiedon ylitarjonnassa mennyt vielä järjestötoiminnoilta ohi, niin tähän kannattaa perehtyä. Sitä kannattaa myös tarvittaessa kommentoida tai kysyä, jos siitä on jotain kysyttävää. Saanko seuraavan kuvan? No sitten minulla on tässä tuoreimmat slaidit Anne Knaapilta SOSTEsta. Sen takia, että SOSTE on yhdessä maakuntien verkoston, kohta tulee se virallinenkin nimi kanssa, niin valmistelemassa hyvin avoimella tavalla. Ja toivottavasti te olette kaikki tästä jo ennenkin kuulleet, mutta ajattelin käyttää tätäkin tilannetta kertoakseni, että tämä varmasti on nyt avoin prosessi meidän järjestöjen näkökulmasta. Niin STEAn hakuun siltä osin, että mikä on niin sanotun 2.0 jatko. Siis STEA ja riippumattomat virkamiehet päättää, kuka sen rahan saa ja minkä kokoinen se raha on, eikä siis STEA ole vielä päättänyt myöskään, saako sitä tämä SOSTEn ja sitten aika laajan muun järjestökentän hakemus vai saako sen joku muu. Mutta joka tapauksessa mun mielestä avoimuuden nimissä olisi hyvä käydä tässä tänään läpi se, mitä ollaan hakemassa, ja Anne Knaapi ystävällisesti antoi nämä tiedot tuoreeltaan, joten katsotaan, mitä Anne ja SOSTE haluaa jakaa koko kentälle. Eli sitten hanke muutostuki olisi vuosille 2021-2023, ja siinä näette, että sen koordinointi ja valtakunnallisen työn osalta hakija olisi SOSTE, ja sitten maakunnissa ei kuitenkaan missään tapauksessa tässä alenevien tuottojen osalta myös neuvottelukunta on tehnyt selväksi, kun tätä hakemusta, siis ei tätä SOSTEn ja järjestöjen hakemusta, vaan tätä, että mihin STEA-rahaa voidaan käyttää järjestöjen osallisuudessa sote-uudistukseen. Niin kun ollaan mietitty, niin on todettu, että resurssit ei mitenkään riitä sen mittakaavaseen, että joka maakunnassa olisi useitten ihmisten STEA-rahoitteinen järjestöjen sote-uudistukseen avittamisjärjestelmä, vaan selvästi pienempi. Niin siellä alueilla on kuitenkin sit syntynyt tämmöinen sopimuspooli, jossa näette nyt keskeisien toimijoiden nimiä. Ja että näillä näkymin, näin olen ymmärtänyt, niin pyrkimys olisi, että SOSTE ja nämä alueelliset hakijat hakisivat yhdessä. Mutta sitten tietysti STEAn virkavalmistelu katsoo, että miltä osin hakemus menee läpi ja mitä muutoksia siihen mahdollisesti tulee. Saanko seuraavan kuvan? Tavoitteet näette tässä. Järjestöjen rooli ja toimijaverkostot kuntien ja maakuntien kumppanina kansalaisten sosiaalisen hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi ovat vakiintuneet. Eli 3 vuodessa vakiintuneeksi se rooli, missä järjestöt kussakin hyvinvointialueessa, anteeksi, vieläkin saatan puhua maakunnista, ja tämä nimihän saattaa nyt sitten vielä kuulemma muuttuakin, mutta se klöntti, josta käytettäköön tänään sitten sanaa hyvinvointialue. Järjestötoiminnan merkitys sote-palvelutuotannon ja hyvinvoinnin terveyden edistämisen liittymäpinnoilla on selkiytynyt. 3 vuodessa siis järjestöjen yhteistyöllä tarkoitus saada selkeämpi työnjako, ja järjestöjen tietojohtamista ja toiminnan näkyväksi tekemistä on vahvistettu tukemalla kansallisen tietopohjan yhdenmukaistamista ja järjestötoimijoiden vaikuttamisosaamista. Koko sote-uudistuksen yksi keskeinen idea on, että tämä sote-järjestelmää me aletaan johtamaan tiedolla, ja jos silloin sitä tiedolla johtamispolusta puuttuu järjestötieto, niin sieltä puuttuu aivan keskeinen, itse asiassa lähes kaikki se, mihin tuolla äskeisellä STEA-strategialla pyritään. Sieltä puuttuu tieto yhdenvertaisuuden lisäämisestä, kohtaamisista, voimavaroista ja niistä hyväksi havaitusta käytännöistä, joilla muun muassa vertaistuella tuotetaan hyvinvointia ja terveyttä. Seuraava kuva. No, organisointi lähtisi tosiaan niin, että siihen tulisi ohjausryhmä. Tämä on nyt siis sen hakemuksen kuvailua. Kunkin sopimuksen osapuoli ja STEA nimeäisivät yhden jäsenen ohjausryhmään, ja SOSTEsta tulisi sinne puheenjohtaja. SOSTE aikoo hakea tähän 10 työntekijää, STEA ei ole sitoutunut tähän
resurssiin, mutta jos ajatellaan laskevia resursseja, niin pidän realistisena ja viisaana, että tähän hankkeeseen ei haeta enempää työntekijöitä, näin päin uskallan sanoa. SOSTE hakee hankkeeseen 3 ja muut osapuolet 7 työntekijää. Ja tässä näette vielä taustalla olevat varsinkin sosiaaliturvayhdistyksen rooli ja Pohjois-Karjalan sosiaaliturvayhdistyksen siellä erityisesti on ollut tässä keskeistä. Sitten seuraava. Tämä todellisuus, mihin sekä tämä koordinaatiohanke, että, eli meitä kaikkia järjestöjä tarvittaessa auttava hanke, että sitten me kaikki järjestöt ihan itse. Neuvottelukunta on erikseen todennut yksimielisesti, että tuleva koordinaatiohanke ei miltään osin saa olla portinvartija. Heillä ei ole oikeutta puhua meidän järjestöjen, eli meidän niin kuin varsinaisten toimijoiden yli, eikä ohittaa meitä, eikä varsinkaan yrittää estää järjestöjen omaakin vaikuttamista. Sen sijaan heillä on nimenomaan tehtävä auttaa kaikkia, jotka haluaa yhteistyöllä tai apua pyytäen päästä paremmin kiinni siihen, mitä kullakin hyvinvointialueella tapahtuu, miten järjestön näkökulmasta tarpeelliset muutokset, niin kuin äskeisessä esitelmässä esimerkiksi nuo hankkeet, miten ne tulevat parhaalla mahdollisella tavalla kunkin järjestön osaamisen näkökulmasta hoidettua. Niin tässä maailmassa nyt lausuntokierroksen jälkeen maan hallitus on muuttanut alkuperäistä sote-lakiaan järjestämislain osalta 6 ja 7 pykälistä niin paljon, että ajattelin käyttää siihen nyt vähän tätä yhteistä aikaa, että näette, mihin todellisuuteen kukin järjestö nyt sitten sote-maailmassa laskeutuu, mitkä ovat ikään kuin lailliset paikkamme ja roolimme järjestämislain näkökulmasta. Minulla on todella ilo esitellä näitä pykäliä, koska ne tosiaan muuttuivat tavalla, joka on ainakin itselleni kovin tuttu, koska kirjoitin hyvin samanlaiset pykälät täältä samalta pöydältä, missä nyt poikkeuksellisesti olen käymässä työpaikalla, mikä tuntuu kyllä vähän oudolta etäpäivien jälkeen. Eli saanko seuraavan? 6 pykälä, jossa kerrotaan, miten kunnat jatkossa, eli missä on se pinta järjestöillä ja kunnillakin, kun tehdään hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä, niin nyt se on kirjoitettu järkevällä ja selkeällä tavalla niin, että kunnat ovat meidän järjestöjen yhteistyöpinta jatkossakin siltä osin, kun se tehtävä kytkeytyy kunnan muihin lakisääteisiin tehtäviin. Oli sitten kysymys vaikkapa asuntopolitiikasta, asunnottomuuden poistamisesta, lasten ja nuorten asioista, varhaiskasvatuksesta, liikunnasta, kulttuurista, yksinäisyyden torjunnasta, lähiliikuntapaikoista, turvallisesta kaavoittamisesta ja yleensäkin siitä, että onko se kunta sillä tavalla vetovoimainen, että kansalaiset voivat siellä osallistua ja vaikuttaa, joka monien tutkimusten mukaan tekee kunnasta paremman ja houkuttelevamman paikan esimerkiksi yrityksille investoida ja luoda työpaikkoja. Tässä kaikessa maailmassa nyt jatkossakin järjestöt, eli teidän kaikkien pitää osata tehdä yhteistyötä sen kuntakentän kanssa. No, että se yhteistyö olisi helpompaa ja tietoon perustuvaa, niin kunnan on jatkossa tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen osalta osattava arvioida ennakkoon hyvinvointi- ja terveysvaikutukset, ja kunnan on nimettävä tähän vastuutaho. Tämä on erittäin tärkeää ajatellen sitä keskustelua ja mun raportin huolia muun muassa, että tämä on nyt lakisääteistä, että kunnista jatkossakin, vaikka sieltä monista kunnista poistuu sosiaali- ja terveydenhuollon lähes koko ammattikunta tai peräti kaikki, niin kunnille jää vastuu nimetä vastuutaho tai tahot. Eli joillekin ihmisille kuntaan on pakko jäädä tai kertyä osaamista myös järjestöyhteistyöstä, järjestöroolista ja HYTEstä. Seuraava kuva, kiitos. Ja kunnan hyvinvointikertomus ja suunnitelma on oltava julkinen. Sitä ei saa tehdä ilman järjestöyhteistyötä. Ja siinä on raportoitava koko HYTE-toiminnasta. Jos teille tämä prosessi on vielä vieras, niin on korkea aika opetella teille tärkeissä kunnissa, millä tavalla niissä hyvinvointikertomus ja suunnitelma syntyy ja miten pääsette sitä tekemään. Ja sitten vielä seuraava kuva.
Kunnan on lisäksi tehtävä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä yhteistyötä kunnassa toimivien hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä tekevien muiden julkisten toimijoiden, yksityisten yritysten ja yleishyödyllisten yhteisöjen kanssa. Ja sen on myös edistettävä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä tekevien järjestöjen toimintaedellytyksiä ja vaikutusmahdollisuuksia hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Tietysti olisi vielä parempi, jos kunta saisi rangaistuksen, jos se tekee tätä huonosti tai laiminlyö sen. Mutta se, että kuntia tullaan jatkossa tarkkailemaan ja kunnilla on velvollisuus, ja teillä on tämän 6 pykälän nojalla oikeus päästä kunnan ihmisten puheille ja päästä siihen vuorovaikutusprosessiin, on äärimmäisen tärkeää. Ja tältä osin minun on sanottava, että tämä laki on mun mielestä nyt todella hyvä verrattuna aiempiin kertoihin. Ja varsinkin ehkä vielä verrattuna edellisen vaalikauden lopussa, jossa sielläkin se loppua kohti parani. No mitäs ne hyvinvointialueet sitten? 7 pykälä. Saanko seuraavan kuvan? Tämä parani nyt lausuntokierroksella todella paljon, koska kierrokselle lähti vielä esitys, että juu, hyvinvointialueetkin kyllä kaikkea hyvää voi tehdä ja pitää edistää, mutta ensisijainen vastuu siltäkin osin, kun oli kysymys näistä palveluista ja koko hyvinvoinnin sote-palveluiden ketjusta, niin ensisijainen vastuu oli ennen lausuntokierrosta silloinkin kunnilla. Ja hyvinvointialueet ikään kuin sillä vähän niin kuin armollisesti antoivat asiantuntija-apua kunnille ja jonkun verran myös neuvottelivat järjestöjen kanssa ja saattoivat ehkä järjestöjä vähän avittaakin, jos niin parhaaksi katsoivat. Nyt tämä on kirjoitettu niin päin, että koko siitä yhteistyöpinnasta, rajapinnasta tai miksikä ikinä sitä halutaan kutsua, joka liittyy alueiden vastuulla olemaan sosiaali- ja terveyspalveluihin ja erityisesti tähän tulevaisuuden sote-keskukseen, josta tuossa äsken kuulitte, niin on selvää, että se on nimenomaan se hyvinvointialue, joka vastaa siitä, että järjestöjen ja hyvinvoinnin edistämisen asiat tulee sillä, siinä yhdyspinnassa hoidettua kunnolla. Mä en tiedä, että saattaa kuulostaa niin itsestäänselvältä, että kuulostaa varmaan oudolta, miksi tätä allekirjoitan, mutta on käynyt ilmi, että nämä muuttunut 7 pykälä ei esimerkiksi vielä kentällä tuolla sosiaali- ja terveyspuolen ammattilaisten kentällä ollut tullut havaituksi, ja siellä osa porukasta vielä koulutettiin sen alkuperäisen esityksen mukaisesti, että nämä alueet vaan tukee kuntia ja kunnat hoitaisivat, vastaisivat HYTE-työstä silloinkin, vaikka sen, ne hyödyt, ilmiselvät hyödyt keräisi maakunta esimerkiksi pienemmällä oireilulla, pienemmällä sairastuvuudella, vähemmillä sosiaalisilla ongelmilla. Nyt tämä on oikeassa järjestyksessä. Ja sitten tuossa on tämänkin pykälän osalta sama kuvio, että päätökset on laillisia, ne on pitää arvioida ennakkoon, mikä niiden hytevaikutukset on, saanko seuraavan kuvan. Ja että sielläkin on maan vastuutahot tunnettuja, hyvinvointikertomus ja suunnitelma niin ikään, on kirjoitettava täällä, ja jos jatketaan vielä eteenpäin, kun sitä tehdään yhteistyössä hyvinvointisuunnitelman alueen kuntien kanssa, niin sitten seuraava kuva, jossa on, niin hyvinvointikertomus on myös samalla tavalla julkistettava, mutta nyt tulee sitten se tärkein pähkinä, että ei vaan, että tämä alue on tästä vastuussa, alueen on myös sen hyvinvointialueen on tehtävä HYTEstä yhteistyötä koko alueella toimivien, tai siis alueella toimivien hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä tekevien julkisten toimijoiden, yksityisten ja yleishyödyllisten yhteisöjen kanssa. Ja saanko vielä seuraavan kuvan? Sen on myös edistettävä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä tekevien järjestöjen toimintaedellytyksiä ja vaikutusmahdollisuuksia. Hyvinvointialueen on neuvoteltava vähintään vuosittain yhdessä alueen kuntien sekä muiden edellä mainittujen ja niin edelleen tekevien toimijoiden eli meidän kanssa tästä koko toiminnasta. Eli lakisääteinen vuosittainen neuvotteluvelvollisuus. Tämä on paljon enemmän kuin alun perin oli tarjolla. Ja jos me osaamme tätä nyt oikein käyttää ja miksi emme osaisi, niin tämä luo meille kyllä hyviä mahdollisuuksia vaikuttaa sekä hoitoketjuihin, potilasohjaukseen tai asiakasohjaukseen ja parhaiden mahdollisten käytänteiden syntymiseen. Mutta meidän pitää osata käyttää tätä lakisääteistä syntyvää oikeutta, neuvotella hyvin ja tuottaa siihen oikeaa tietoa. Ja sitten vielä
Tässä sitten, että jos innostuitte liikaa, niin sitten Pohjois-Savon näkemys. Pohjois-Savo on yksi niitä hyvinvointialueita, jotka selvästikin valmistelee tätä HYTE-työtä hyvin järjestöystävällisesti ja aika lailla niin kuin mun mielestä vilpittömästi yrittäen saada parhaita mahdollisia hoitoketjuja ja saattaa vaihtaa järjestötyöhön tai että otetaan järjestöt rinnalla kulkemaan, jos ihminen esimerkiksi sosiaalityössä tarvitsee palveluiden lisäksi rinnalla järjestöjä. Mutta näette, kun minkä takia se koordinaatiohanke on tärkeä, mikä STEA toivottavasti päätyy rahoittamaan ja jota nyt haetaan, ja minkä takia meidän kaikkien järjestöjen pitää tunnistaa kunkin maakunnan tämä HYTE-rakenne. Niin näette, millä tavalla sitten, tai taas sanoin maakunta, hyvinvointialueen HYTE-rakenne. Ajanpuutteen vuoksi en käy tätä kokonaan tässä läpi, mutta ikään kuin kotiläksyksi, että silloinkin kun se prosessi on hyvin suunniteltu ja vilpittömästi haluttu, miten kaikki tieto ja järjestöjen osaaminen on mukana, niin se silti on näin vaativa ja monessa paikassa osaamista ja vaikuttamista edellyttävä. Ja sitten seuraava kuva, joka onkin jo sitten kiitokset, koska ajattelin, että ja arvasinkin oikein, että aikataulut aina tämmöisessä seminaarissa vähän mättää, ja että jos on tarve kysymyksille, niin niille jäisi vielä vähän sen aikaa siitä pyydetystä puolesta tunnista. Eli tältä osin näin. Kiitoksia tämän jakson asiantuntijoille, ja Niina Peränen tuolla ilmoitti, että joutui jo poistumaan, mutta kaksi asiantuntijaa on täällä vielä paikalla ja chattiin on tullut joitakin kysymyksiä. Ja siihen liittyen nyt, että varmaankin toi Jorma Niemelän kysymys tuli vähän jo täytettyä sitten Tuija Braxin puheenvuorolla, eli miten tavallaan tämä HYTE-työ kytkeytyy tähän sote-uudistukseen, mutta tämä näkökulma tähän rakenteelliseen sosiaalityöhön, niin olisiko Heidi Muurisella tähän Jorma Niemelälle vastausta, eli rakenteellisen sosiaalityön ja HYTE-toiminnan yhdenmukaiset tavoitteet ja menetelmät, kehitetäänkö erillisinä vai yhdessä? No ajattelen, että ei kehitetä erillisinä, ei voida kehittää erillisinä, kun ne liittyy niin tiiviisti yhteen. Mutta tosiaan meillä se eteneminen tai se etenemissuunnitelma on sen kaltainen, että me lähdetään nyt ensiksi tekemään sitä nykytilan kartoitusta. Me ollaan tässä jo tehty lähtötilanteen arviointia hankealueille ja siellä kysytty, että minkälaisia rakenteellisen sosiaalityön toimintamalleja on käytössä, niin hyvinvointikertomukset on muun muassa siellä kyllä nostettu esiin, että uskon, että ne tulevat siellä niin kuin olemaan. Mutta siellä on myös muunlaisia niin kuin tiedonkeruun tapoja sitten, ja tiedon niin kuin eteenpäin viemisen tapoja jo mainittu, niin sitten kun saadaan näistä niin kuin semmoinen kokonaiskuva, niin sitten lähdetään yhdessä miettimään niiden hankealueiden kanssa, niin siinä kohtaa on kyllä sitten hyvä paikka pitää myös se, että miten tämä kytkeytyy sitten yhteen niin tämän HYTE-kokonaisuuden kanssa. Toivottavasti vastasin nyt Jorma sun kysymykseen, mutta voit toki täydentää, jos jää vielä jotain. No ehkä tässä vielä sitten yksi kysymys siihen liittyen, että kysyttiin tuota, että voiko kehittämisohjelmiin Heidi vielä päästä mukaan ja ovatko ne vain kuntia varten? No nämä on nyt kuntia varten, joo. Että mutta toki niin kuin sitten siellä omalla alueella voi sitten sopia siitä yhteistyöstä niiden omien paikallisten verkostojen kanssa. Kunnille, niin tässä on niin sosiaalihuollon kehittämisohjelman osalta, niin on nämä pari pilottia, niissä on jo ilmoittautumisaika mennyt, mutta toki sitten meillä tulee tässä koko hankekauden ajan pyörimään erilaisia verkostoja ja seminaareja ja työpajoja, niin sitten niihin lähetetään erikseen kutsu. Kiitos Heidi, ja vielä tuli sitten Tuija Braxille kysymys täältä, sote-muutostukirakenne on nimenomaan oleellinen verkostojärjestöjen roolin vahvistamiseksi sote-uudistuksessa. Millaisen roolin sen lisäksi näet valtakunnallisilla liitoilla paikallistoimijoiden tukena eri maakunnissa? Kiitos. Olipa viisas ja hyvä kysymys.
Mä itse asiassa se, mitä neuvottelukuntakin korosti, on, että on olemassa niin paljon semmoisia sote-toimijoita, joilla se luontevampi rooli on suoraa, että se valtakunnallisessa järjestössä on se kaikki osaaminen. Ja tavallaan olisi myös väärin silloin viedä sitä happea ja tilaa ja työaikaa tältä yhteiseltä hankkeelta. Että silloin niin kuin valtakunnallisten järjestöjen kukin omien voimiensa ja oman sen alueorganisaationsa avulla niin pitää rakentaa sit se, että millä tavalla paitsi tuntee ja tietää tämän tukiprosessin, niin sitten oma itselle tärkeät kunnat ja maakunnat ja vaikuttamisen. Siinä on hyvin erilaisia nykyään tilanteita. Jos me katsotaan valtakunnallisia järjestöjä, niin monet ovat päätyneet ilmeisesti ihan taloudellisista syistä niin purkamaan alue toimintaansa, osa on päätyneet siihen, että he vahvistavat joka alueella ainakin tiettyjen yksittäisten vahvojen yhdistysten roolia ja kouluttavat heitä parhaillaan tähän sote-vaikuttamiseen ja sen alueen ja kuntien vaikuttamiseen. Osa taas varmaan yrittää löytää nyt jonkinlaisia kiertäviä tai netin kautta vahvistavia osaamisia tai sukkuloivat sitten pääkallon paikalta, varmaan jatkossa sitten Teamsin avulla eri hyvinvointialueille, että malleja on syntymässä selvästi hyvin erilaisia. Ja varmaan tiedonjako ja koulutustarpeet sit myös valtakunnallisten järjestöjen välillä ovat suuret. Mutta marssijärjestys oli nyt tämä monestakin syystä, kun me kaikki valtakunnalliset järjestöt kuulutaan SOSTEen, että saadaan ainakin tämä yksi kuvio valmiiksi. Ja sittenhän jos vielä pystytte väläyttämään esimerkiksi sitä Pohjois-Savon hienoa kuviota, niin siellä ja kaikista edistyksellisillä hyvinvointialueilla, niin niillähän on selvästikin tarkoitus jatkossakin pitää näitä järjestöneuvottelukuntia. Ja aika monilla valtakunnallisilla järjestöillä on niin vahvoja paikallisia toimijoita, että he ovat olleet hyvin edustettuina ainakin tähän asti sitten näissä kunkin hyvinvointialueen niin kuin alueen siinä järjestöneuvottelukunnassa, missä on usein myös sitten liikunta, asukasyhdistys, ympäristö, palo, pelastustoimi, vapaaehtoisuutta, pelastuskoiria ja vaikka VPK:ta. Että se täytyy muistaa, että isoilla valtakunnallisilla järjestöillä on selvästi myös osaamista ja tavallaan semmoista jo niin vakiintunutta luottoasemaa monilla alueilla ja tarpeellista osaamista, jos me ajatellaan vaikka Ensi- ja Turvakotien liittoa tai Asumisessa Sininauhaa tai vaikka kuinka montaa muuta, niin näiden, myös näiden maakuntien neuvottelukuntien roolin pitää muistaa, mutta sen lisäksi tulee olemaan sitten tämä järjestöjen omasta tarpeesta lähtevä tukiapu tähän vaikuttamiseen. En tiedä auttoko, mutta tämä oli tosi tärkeä kysymys. Sitä me haettiin just neuvottelukunnassa, että tämä ei ole kaikki eikä riitä vain se, että meillä on yhteensä 10 ihmistä, joista 7 on kentällä. Se ei ole alkuunkaan riittävää. Meidän kaikkien täytyy osata olla tässä asiassa nyt aktiivisia. Kiitoksia teille asiantuntijat ja todella tärkeää ajankohtaista tietoa. Täältä chattivastaava yrittää myös osallistua ja aktivoida sillä, että kertoisitte oman roolinne tässä uudistusrakenteessa, niin se varmaan myös meiltä avaisi sitä moninaisuudesta, millä tavalla voi osallistua. Mutta puheenjohtaja, ole hyvä. Kiitoksia. Hieman hengästynyt olo tulee, sen takia on pakko pitää pieni tauko. Tosi upeita puheenvuoroja, kiitoksia ihan älyttömästi teille. Tämä on hienoa ollut tähän asti. Kello on nyt 11.09, siinä 5 minuuttia loppuu kello 11.14, jolloin siirrytään paneeliin. Paneelistit voivat ruveta valmistautumaan. Tauko alkaa nyt. Kiitoksia. Kiitos ja Keski-Suomeen terveisiä.